Niin mikäs tota Herolla sitten niin kuin sun lajissasi ikään kuin on, tai millä tavalla sä itse sit ajauduit tähän oman lajin pariin? Oliko sulla joku tämmönen erityinen ominaisuus, johon sitten valmennus tai muut siellä niin kuin juniorivuosina kiinnitti huomioon? No joo, varmaan. Niin se, että olin niin kuin mäkihyppääjä siihen 15 ikävuoteen asti aika niin, vahvasti. Niin, sulla menee siis näin päin? Joo, kyllä, mutta kun mä en ollut hyvä siinä eikä ollut ominaisuuksia siihen, niin musta tuli sitten yhdistymies. Ja sit sä valitsit tämän lajin. Kyllä, kukaan tietenkään vapaaehtoisesti haluaisi hiihtää. Mutta herra isä, miten kipeän totta. Kyllä. Jota, niin ikävälle ja pahalle, kun se tuntuukin. Haluan tässä vain ihan hetkeksi pysäyttää, että arvon katsojat, kun mä arvostellut tätä hiihtoa, niin tässä kuulette niin kuin huipulta totuuden. Ole hyvä, jatko. Niin, kyllä. Tuntuu kilpailusuoritus pahalle ja harjoittelu on hirveän työlästä ja hirveän duunia. Kuten sanoit, niin palkkakuopassa vielä kaiken jälkeen, niin on se ankeita tietenkin. Hei, miten Ilkka, kerro, kun sä hyppäät sinne niin kuin ilmaan. Mitä sä ajattelet siellä täällä ilmassa? Mitä sä oikeasti ajattelet siellä? No voi helvetti, taas pitää hiihtää aivan saakka. Oikeasti? Kyllä. Hei,